No joo, sehän olisi maanantai ja karu arki taas alkanut. Annan mä kamera pitkästä aikaa tuonne klassikkopaikkaan. Siinäpä on syntymäpäivät juhlittu. Aika rauhallisessa merkeissä. Ja kun se ikä alkaa painamaan, niin sehän tulee muutamasta ölperistä ja rokista semmonen pöhnä olo. Pitääkö se aloittaa fitness-elämä sen sijaan. Kun muutama paukkuloin. Noi. Paakat ei ollut nyt lukossa. Katsotaan minne se näyttää tuo kamera, vai näyttääkö se mihin. On aika hintata tullut. Aikoihin oot tullut huomikameralla tullut kuvattu. Tuohon tukkikuorma on ajettu ja sahalle ja junaasemalle seuraa. Pitää nyt armottomasti lykätä videoa eetteri, että saapi Audi vaihelaatikon kuntaa, niin kytkimen kunto. Oho, ja mulla on nollassa katto. Näistä testailin Tää mulle perjantaina tuli testeri tuo, mikä se Carsofti, kun se on, mikä se oli. Tilasin semmosen, että tässä ihan pro-luoka testeri olla, niin sillä kahteli. Mitään vikakoodeja ei löytynyt mistään muualta kuin takajarrun valostatusta, mikä on tuossa. Peräluukun yläreunassa siellä ja sitten tankin. Minä en tiedä, miksi se tankin korkki ei heri. Se on aina, kun näillä OPD-11:lläkin on, kun on kahtanut noita vikakoodeja, niin sitä tankkiluukkua aina heri. Ui. Jospa se menis pelkällä kytkimen vaiholla. Seikko, se on tuo DSG-laatikko, niin pirun kallis sitten. Niillä minä kyllä manuaalikytkimiäkään kahtonut, että minkä hintaisia ne on, mutta ne oli vähän riippu, en tiedä pitää kahtoa, että mikä laatikko se on tuo. Niitähän on miljoona vaihtoehtoinen. Ne oli 5-7000 ruunua, oli pelkkä kytkisatsia siihen, tietysti niitä työt ja öljyt. Muut, niin toivottavasti se sillä mennään. Yleensä 20 000 ruunua tulee joka tapauksessa hintaa sille operaatiolle. Semmosta se on vakkila se elämä. Niin tosiaan mittaili siinä noita paineita, niin ei sillä kyllä minun mielestä paineheittoja ollut mitään, kun se laittoi tuo Simo Lammikko mulle viestiä sähköpostiin, että vastasi niihin viesteihin. Kahtoa niitä paineita, eli mitä se niinkö pyytää ja mitä antaa. Minun mielestä siinä ei ollut kyllä semmosia radikaali
paineheittoja. Pitää vielä laittaa tuota nyt viestiä sille, että kestääkö siinä olla prosentuaalisesti minkälainen ero tuota niissä paineissa. Vaan pitääkö ne justiinsa olla identtiset, että mitä se pyytää ja mitä antaa. Kyllä on mukava laikka, kun se itsellä on paikka ja nosturi, missä tuota laittaa, niin tuota. Itsellä laittaa ja se levitelee. Eihän nuo ole sen kummempi ihmiset, että niitä korjaa joka tapauksessa. Vähän perehtyy siihen, niin kyllä te saapii itsekin laitettu. Onko se on se paikka-ongelma aina? Tuossa tuli sahalla kalibroitu tuo vaakahipputestipunnukselle. Ei siinä ole puolitoista prosenttia. Minä yhden kerran nostin sen 1.5%, mitä siihen tuli se ero. Nyt minä tässä näytän tämän, minä aion siksi tälleen tämän auton nyt toisesta päästä pinnaa otan, kun että miksi niin kuin joskus lastata tätä auto puoliksi. No nyt on hyvä esimerkki siinä mielessä, että tässä tämä pino nyt nousi. Eli varmaan huomasit, että minähän otin paljon täältä nyt autopuita. Ihan sen takia, että jos minä täältä otan, niin sehän sortuu vain tuon täältä ikkuna. Tulee niin pirun kuu. Sortuu vain tuo pino, jos minä täältä kai. Niin nyt kun minä otan tästä kärryn lastaan täyteen, niin mulla jääpä sitten tuonne auton viereen puut sillä, että ei ole sitä sortumisen vaaraa. Kun se näkyy olevan aika yleinen kysymys pankko-ongelman lisäksi. Miksi nuo lastat? Joo, ja edelleenkin siihen Anttas Truckingin Instagrami-hommaan, niin se nyt lähettelee semmosia viestejä, että voitko auttaa minua eräässä asiassa. Ja se sitten, kun minä itsekin hoksasin sen eilen illalla, että minä itse lankesin siihen hommaan, ja se siitä varmaan saa sitten kaapattua minun tiliin, kun se muuan laittoi illalla mulle Messengerissä viestiä tuolta Anttas Truckingin kautta, että Facebookin kautta, että mikä tämä homma on. Minä että elää vastaa siihen. Se piti käydä äänestämässä Johanin rekka-auto, mikä kilpailutesti, mikähän se oli. Kävisitkö äänestämässä minua siinä? Ja kun minä sitten rupesin miettimään, että minun kaveri tuolta Sölvesporista, niin, jonka kanssa kirjoitellaan paljon Instagramissa, tai kirjoiteltiin. Ei se nyt sillä ei ole nyt enää profiilia, kun ne kaappasi senkin. Niin sen kanssa oltiin kato kirjoiteltu silloin. Mitähän tästä aikaa, kun ne kaappasi silloin sen tili. Niin se laittoi mulle just sen saman. Just sen saman viestihomma, että voitko auttaa minua yhdessä asiassa. Että ei vie paljon aikaa. Mutta no totta kai. Ja kun se ruotsiksi kirjoitti. No se tuli se linkki, sitten aukasi sen, sitten minä, että ei piru, että onkohan tämä oikea. Oikea, ja minä en muista sinne, kun sillä piti muistaakseni kirjautua uudelleen sitten. Vaan se oli, mulla ei mennyt läpi se, kun minä en muistanut salasannaa, kun mulla on monta vuotta ollut se
Instagramiin tai nuo niin auki yhtä kyytistä, niin ei ole tarvinnut kirjautua, niin mä oon muistanut salasanaa sinne vaan. No kuitenkin niin se eilen illalla sitten hoksimina, tai Piru mullehan tuli muuten tuo sama viesti silloin, ja sen jälkeen kaappasivat sen tilin. Ja niin siinä tosiaan pyydetään niinku apua johon, niin minulta se niinku kysyy apua jossain, että olen osallistunut johonkin bodybuilding, mikähän se on, kilpailu, että voitko käydä antamassa minulle äänesi. Se kirjoitti niinku ruotsiksi, ihan puhasta ruotsia. Minä ajattelin, että totta kai, kun kaveri on. Ja se muuten oli sitten semmoinen, ja se olikin semmoinen, joka harrasti salilla käyntiä ja muuta, niin minä ajattelin, että totta kai, että jos se on osallistunut johonkin kilpailuun. Ja siitä katse minä käsitin, että siitä se, tai niin kuin eilen illalla mietin, että no se katse on se syy, että miksi ne kaapparivat sen tiliin. Niin. Tosiaankin Instagramissa ei ole enää mitään toimintaa niin kuin meikäläisen osalta tällä YouTube-hommalla, että se on Facebookissa on ainut se. On taas Rogingin niin some, että jos siellä Instagramissa tulee, niin ei muuta kuin esto päälle vai ja lopettakaa seuraaminen ja muuta kuin tuo ei näy tehoa, vaan tuo kun niitä ilmi antaa, ei sille ole tapahtunut mitään, se vaan jatkaa ja jatkaa. Minä olen saanut kymmeniä viestejä, että on. Se sinun tili on ilmi annettu vai ei. Ei se saa tuo mitään aikaiseksi siihen. Että eläkää menkö aukomaan niitä linkkejä eikä mitään sieltä. Ja kirjoitinkin sinne Facebookiin, että eläkää aukomaan niitä linkkejä, että minä en ole pyytämässä apua mihinkään. Kirjoitin omaa Instagramminkin sinne, että ketkä siellä seuraa. Niin että perjantaina kun minä kirjoitin, että poistakaa itse ne kavereista sieltä, että se ei vaivaa. Vaivaa, että te hulluksit teitä niillä viesteillä, että se en ole minä joka niitä kirjoittelee sieltä. Ja eläkääkä menkö kirjoittelemaan mitään sinne, enää siellä on niin moni käynyt jo kirjoittelemassa ja höpöttelemassa tyhjän päivästä sen kanssa, antaa olla se. Eipä siihen, en minä siihen kuole, vaikka se on sillä tilillä siellä leikkiikin. Niin ja kiitoksia synttärin onnittelusta, niitä tuli jonkun verran sinne kanavan kommentteihin silloin siihen, mikä se oli, lauantain video. Joo, ja driftingin kaasia se tosiaan avattiin. Oli kyllä, voi sanoa, että haastava rata oli kuskeille.
Eihän sillä ihan mennyt tuota. Niin on heinaana ja jo kakkoseksi, mutta tuota. Black Smokellaare meni tuota ihan aurinkolomaaksi vaan, kun niillä tuota. Mikä niillä hihnapyörähän niillä hajosi siitä autosta, niin näe mitään muuta kuin vaihtavat varamoottoriin. Mennäänkö ne Irlantiin suoraan ne autot kaikilla tuolta Espanjasta, kun on kuukauden päästä se Irlannin kisa. Niin ne ei Suomessa käydä sitä, niin nehän teki tuolla. Kaikkihan ne teki tuota huollot ja mitä tarvii laittaa. Niin Espanjassa tuota viksailivat, niin nämä piimistä ne Bilbaosta, kun ne Bilbao-satamasta, kun ne Espanjasta, niin Irlantiin vievät ne aatot, ja lentääkö ne sitten Irlannista tuonne Suomeen. Nyt alkaa olla semmoset vähän niinku kesäiset ilmat nämä tuota. No aamusta jo, vaikka ei ole aamullakaan kuin 4 astetta, kun sitä oli. Nyt minä katson, jatkan tästä, minä teen nyt auton loppuun. Kun tässä on hyvästi näitä puita, että ei tarvi pelätä, että se sorruttuu tuo pino. 4 astetta, kun sitä oli vaan lämmintä aamulla. Oho, vaan tuota. Se on heti semmonen haiskahtai ilmaala jo semmoselta, että se on. Painuuko ne jalat mukaan tuohon tierreen, onko tämä niin alakkaan. Rynkyttä. Loppuviikolle vissiin lupasi ihan niinku oikeita kesäkelejä. Silloin perjantaina, kun minä katon viimeksi säätietoja tuohon meidän kylään, niin se näytti ihan 8-19 astetta lämmin. Toivottavasti se pysyisi lämmin, että se ei tuota tolskas tuon veen kanssa, että se kuivunut paikka. Pääsis metsäteille. Vielä tämä näyttää sillä hyvältä. Meillä on sen verran asfaltin varressa on puita ja kovemmilla teillä. Ja sitten on näitä juontopuita ja sun muita. Oho, nyt se lähti toi yksi. Ojaa, no eläpä sinä messä. Tuosta välistä. Vielä on tätä juontopua jo sen verran onneksi. Siinä alkaa olla, kun taas on tämä siihen jätetty. Äitien päivähän se oli eilettä. Ei tuota. No minä lauantai-iltana onnittelut sanon, kun soitti syntymäpäivä onnittelut. Minä tuonne sammoihin löllyihin, niin äitien päivä onnittelut.
Joo, siellä oli lyhyyttä puutettu. Tää kyllä tommonen haari lähti siltikin matkaan, vaikka minä sitä yritin vältellä. Illalla näkyy tuossa. No sehän näkyy kun puhelimessa, kun pyyhkäsee sinne vasemmalle päästä aloitusnäyttö, niin sehän tulee niitä uutisilmoituksia siellä. Niin Varsovassa oli yksi kauppakeskus. Minä kävin siellä viime syksynä silloin. Siinä pihalle minä sisällä käynyt siellä, mutta kierteli siellä ympärisellä sähköskuutilla ajelin. Oli se iso kauppakeskus. Se oli oliko se lauantaina vai perjantai lauantain välisenä vai lauantai ja sunnuntain välisenä yönä, niin palannut se kauppakeskus. Siinä oli 1400 liikehuoneistoa siinä kauppakeskuksessa. Se oli aivan järkyttävän kokoinen. Se oli niin kuin 100-prosenttisesti tuhoutunut. Katosta katto oli syttynyt tulle ja se oli palannut koko pytinkin. Vieläkö joutuu tuolta urkkimaan tuolta ylhäältä? Tämä on. Alkaa taas mennä vähän uhkaavan korkeaksi mulla. Tämä ei kun jyrkäksi tämä pinon nokka tästä. Tässä alkaa lentoliput kahtelemaan tuon Puolan kisoihin. Miten ei kerkiä nousta älyttömiin. Tää kahto sinne lähtee. Setä ja kaksi serkkupoikkaa lähtee kanssa matkaan, että oli vähän puhetta, katsotaan, että mistä se on nätteet. Oulu vaan luulaja. Viime vuonna minä saan, se oli 3000, mitähän se oli ruunussa. 3000, se oli kuin 3500 ruunua oli. Oli menopalluva, se ei ollut tuota samalla lipulla kaikki. Se oli tosiaan Luulla ja Tukholman väli oli Norvegia niille ja sitten tuo Tukholman Varsovaa väli oli Police Airline, kun se oli nimeltä. Eli se on niinkö, onko se ilmeisesti niinkö Puolan Finnairi, että se on valtio-omisteinen yhtiö. Ja ohi, kun ei kerennyt näkee. Nää suunnitteli Puolaan nyt, se oli viime viikolla jossa. Mistähän lehtileikkistä minä lukkiin sitä. Tää oli otsikko, niin suunnittelivat siihen Puolaan niin semmoista Euroopan suurinta tai niin Euroopan keskus semmoista hubia, että missä niin keskuslento tällä niin pääsee ympäri maailmaa. Sehän oli, miten se on? Oliko se 2 miljardin euro hanke vai miten se on? Tämä oli aivan valtava, kaiken kahden se terminaalirakennushomma ja kiitotietä, kolmekko siihen tuli. Thank you.
pääsi. Joo, meidän Volvo menee ohi. Torvet raikka. Vielä vähän. Siitä. Nyt pitäisi olla aika liki. Tämä on tuo pätkä pois tuota reunasta. Ei, 49,900, kyllä se nyt savi on. Siinähän on 74 ja karvon verran pää. Karvon verran pää. Tai kun onhan se 75. No minäkö sen painan nyt nollille? No niinpä tietenkin. Kun... Liian pitkään painan tuota. No mitä ei oksannut, että minä painan sitä. Hoksannut, että oli petaali. Nuu. Melko kuiva kuuluisesti narisee joku. Käytän minä keskiviikko, kun torstaina, eikö milloin? Tykän se torstaina minä rasvasin nosturi. Ei pitäisi olla. Problematiikka. Joo, niin tosiaan noista... Joku kyseli minusta, että mitä minä aina otan tuosta vippusta, niin tosiaan nämä lukkokahvat, tämä on niinkö, tänne ei pääse. Kyllä ne vähäsen tietenkin tässä elää, mutta tuota, ne ei kuitenkaan pääse tälleen läpäyttämään nämä kahvat, niin siihen pannaan nuo lukkokiilat. Minä muistan paljon, kun nämä saapi irrallaan nämä osat, nämä kahvat ja sitten johtovankiin. Mutta jos se hajottaa tämän tietokoneen, on niinku tietokoneet molemmilla puolilla nämä, missä on nuo napit, niin se on niinku tämä kahva ja tämä, niin se jossain vaiheessa kuuli hintoja. Se oli joku 38,000 ruunua, oli tuo yksi vipu. Mutta niitä saapi niitä erillään noita. Ja sitten vissiin, minä tiedän, onkohan ne noita vivujuuria, niin kunnostaneet ihan, että... Annapa vieteri ylös. Katoohan, kun jää tommonen... tyvimutka pahimmalleen töröttämään. Tai ne panna kinttahat kätteen. Oi. Laitan tuohon tuvan roskeläpän vielä paikalle ja pihteellä puristelin koko matkalta tuon diskon kassaan, kun se oli niin kuluun. Niin se mittaa tuo vielä. On kyllä mukavan tuntunen ili. Lupsakka. Lupsakka ilmasto.
perjantaina tosiaan pesin koko reteeli. Minä vähän sievästi vaan turrutava, ei sehän lähti ihan lapahdista. Oli vaan vähän työläs pestä, kun vaihdettiin meillä on poraa kaivo siinä pihassa. Pumppus jo edellisenä pyhän aikana siihen. Ne onko lujia on pumput. Se entinen pumppu oli niin. Siinä oli päivämäärä. Se oli. Oliko se 72 vuonna laitettu se pumppu, niin nyt jo meni rikki. Tai ei se mennyt rikki, se pelasi, mutta siinä ei litrat riittänyt siihen. Meillä se painepesuri ottaa niin mahdoton. En muista sitä litramäärää, mitä se pumppasi, mutta teho. Se vanha pumppu oli 500 wattinen se pumppu ja tämä uusi on 1500 wattinen. Heti eri lailla siitä alkoi Sehän melkein tuosta vesiletkun, kun pani sen kastelukäreen, millä pystyy se säätämään sen. Tuleeko se pistesuihkuna vai semmoisena somuuna, niin sehän tuli melkein pisteelle, kun pyöräytti, niin melkein yhtä tehokkaasti kuin painepesurista aikaisemmin. Minkälaista kuormaa näistä mäntytukkeista? Mäntytukkiloosista. 50 mottia se näytti. ATK. Ui! Minä aamulla kai se oli tuo nauhoitus edes päällä. Pistinkö minä sen päällä? Ei tullut niin katsottu. On se näkki. Aamulla siinä purin ensimmäisenä
kyytiin jääneen kuormai. Oho. Muistanut ylätintä vettä. Eilisen kotikuorman tosiaan puri aamulla tehtahalle. Tehtaan pihalta otin lautonkeja ja toin tuu vähän matkan päähän, 20 kilometrin päähän. Siis tästä lanssista. Tästä otan nyt mäntytukkia ylös ja sahaan huudelta siitä. Oulun kuorma ottaas. Otetaan tuo veräjä kiinni, kun tuulee niin pirusti. Uikaa. Lähtekään mä Oulussa heti. Ennen kuin kerkii taas kiintiöt loppu ennen aikoja. Ei oikein on niin. Tasapuolisesti ollut oikein näitä Oulun kuormia. Eilen kävin tosiaan rullan luistelemassa. Tuli vissiin pikkusen karvon verran yli 2 kilometriä, niin voi kaahetetta reijät kivikovana nyt. En oo 5 vuoteen luistimia jalassa käyttänyt. Ja muistan, kun tuli heti mieleen ensimmäisen 100 metrin jälkeen, että miksi en oo pitänyt jalassa. Siellä on oikean jalan pikkuvarpaan kohdalla, niin sillä on sauma sillä luistimien sisässä, niin se piru painaa niin kippaasti tuonne jalakaan, että eihän se kun potkasi, niin vesi alkoi silmistä valumaan, kävi niin kippaasti. Pitää katsoa, pystyy kyllä mitään tekemään. Ihan mukava oli kyllä käydä luistelemassa ei sen puolelle. Pitää tosiaan pikkuhiljaa niin käydä vähän pitempää lenkkiä. Ei sitä mopolla mahdottomia, kun ei vuosikaasi ole tullut kuntoiltua. Tää henki lähtee, kun alkaa reviimään. Ihme raskaita on nämä tukit, kun nämä on niin kuivan näköisiä, että tämmöistä kivikossa on täällä. Siemen puut täällä vissiin on sahailtu pois. No tuo on nyt, että jaksaa oho, ihan niiltä tippui. 1200. Kerkes käydä tänään kyselemästä vaihella kytkin hommaa vähän kyselemästä, että mihin hintoihin ne pysty suunnilleen tekemään. Se ei näitä videota kateista tosi puheessa itse pysty tekemään. Ei mulla työkaluvarasto ei riitä siihen operaattiin, että alkaa vaihtamaan. Ja siinä oli kaiken maailman mittaamista ja säätämistä. Mikähän oli ollut joku turkkilainen äijä, se teki semmoisessa oikein niin laboratorian näköisessä korjaamossa kytkimen vaihan. Se oli kyllä heti ensimmäisten minuuttien jälkeen, jos elevät ei tule itsellä tehty.
Maksaa mitä maksaa. Ja kun kuntoonhan se on laadittu. Vai ei sitä kehtaa mitään 3-4 000 euroa remontteja alkaa tekemään, että katsella ennemmin jolla laatikko jostain, kun sitten alkaa tuota vanhaa tuota korjaamaan. Ei ne autokaan ole. Mitä ne on? Quattro Aadit, onko ne 10 pinnassa, kun ne on se 11 vuotta vanha Aato. Ei paljon enempää oo arvoa niille. Onko siinä mitään järkeä melkein puolet Aaton arvosta, niin remonttia alkaa tekee. Peveli. Tuossa oli tuossa risteyksessä oli vielä vähän se oli lisää näitä tukkeja, mitä siinä ei sinä olisiko se 15 mottia, se nää ei se vaan ihan niin paljon ollut. Tänään pitäisi tulla lämminpää. Tähän lupasin minä aamulla, kun se missä minä kuuntelin, 20 se lupasi. Jopa paikon 20 Lappiin. Oli sitä nyt tehnyt, nyt on kello mitä on, puoli 10. Oli se jo mahtaa toisella 10. En kyllä niin tarkoin kahtanut. Alkaa niin kesämeiningit olla ajankohtaisia. Grillikausi ja pitäisi alkaa pirun laihutuskuurille. Sehän on mahdoton tehtävä. Mä ei sen puolesta minä tuota. En oo mikään hirveä grilla. 3 kertaa kun minä viime kesänäkin grillasin, en minä oo. En oo vielä niin ruotsalaisiin tapoihin päässyt ihan perille, että jatkuvasti pitää rillata jotta. Kato! Mennään nuo kääntää toisinpäin, kun oli samaan mittaisia melkein. Tuossa kahtelin, kun tulin tänne lanssiin tuossa asfalttitien varrella. Kenellä ei lansseja ollutkaan siinä, niin meille... No jos tämä nyt alkaa kunnolla vaan aurinko paistamaan, niin en tiedä pysyykö no tätä päivää pystyssä ne pino. Oli ne niin pitkästi tyhjän päällä puuppäät ja niissä pinnoissa. Niin just se 3 metrisiä oli siinä yhdessä kohtaa, niin siinä ei ollut alla varma, kun oliko 1,5 metriä lunta ihan keskellä pinnoa siellä. Ne oli onneksi niin matalat ne pinot siinä, että ei ne tielle asti pääse kaatumaan, vaan että onhan se pikkusen mahtavaa alkaa niitä loniimaa sieltä, kunhan ne liukkuu sillä limittää siinä. Huh.
No. Ettekö te halua tarttua kouraan? On melko raskaata tukkia. Oksan ryökäle tuonne. Katsotaanko mennään junaa tuolla? Pelkällä naamalla oli liikenteessä, mikä hommahan tuo on. Pelkällä sitä vauhtia viilettää tuolle. Oliko siellä alakaan? Se on aika 18 ne olla kohta niin likimaa. Saadaan semmonen tasapaino, että niputsi. Kutaa kuinkin. Ennen kuin vähäsen sisään alkaisi olla luvallisissa painoissa. On, pilvet on kyllä sen näköisiä niin kesähelte. Näin illalla, eilen tuli töistä silloin, niin minä, että minä olen haravoimaan, niin ei mistä ottaa haravaa. Minä en tiedä minne se on mikä hävi. Minä syksyllä muistaakseni jotta haravoa sillä, mutta kun minä en muista sitten nakkasin, menikö se rikki vaan. Nakkasin kun minä sen roskiin, kun se oli niin pirun huono se harava. Ei sitä ollut mistä ottaa, tos vähän saanut sitä etupihalta vähemmäksi. Vanhoja lehtiä, kun ei tullut mitään. Tai kato, ottaa tänne kuivuun kunnolla ja ruohonleikkurilla silputan ne sinne. Siinä ne menee lannotteet. Tässä vähän tuu multaakin. Multaakin siihen etupialle, kun semmonen savi semmonen läntti on siinä keskellä pihaa, niin siihen ei piru kasva minkäännäköinen heinikko. Laittaa muutama sentti siihen uutta multa. Se oli vasta se joku kuukausi pari sitten niin iltalehdessä, kun sitä oli juttu. Että, oliko se, että Ruotsissa ja Norjassa osataan, niin kummalla puolella se olisi tukkipinoutunut. Ruotsissa ja Norjassa osataan hoitaa nurmikko sillä, että miten Suomessa ei. Nämä laittaa täällä paljon, niin ja nyt tehdään se klukki sen jutun, niin sitten vasta itsekin älysin, mutta se pitää ihan paikkaansa, että niin. Ei siihen tarvitse kuin ihan pari senttiä tuota uutta multaa laittaa semmoiseen kohtaan, missä on huono kasvu on, niin saapi tuota paremman nurmikon. Tänne lähtee kasvamaan sinne. Uikaa!
Tyhjeniköhän ne muuten mulle nämä laatikot, kun minä tuolla tehtaan pihalla, kun aamulla ajon purulle. Kyllä ne tyhjeni. Minä että kyllä oli varttilaatikot oli molemmilla puolilla. Kyllä ne nyt uskaltaa jo ajaa tyhjäksi. Tänne sitä vielä jää. Oliko siinä enempi? No joo. Otetaan vaan siitä loput kyytille. Tullaan mitä tullaan. Maasta kun kahto, niin näyttää aina, että niitä on liian vähän. Sitten kun nosturin kiipeä, niin näyttää, että ne ei sovi kyytti. Tänään riittäisi laillinen kuorma tulle. Ei se tarvitse yhtään enempää olla. Ja nämä samalla leimalla. Ui kaas. Ruukko melekon. Myötäle tässä. Ei se vissi ottu. Eikö ottu? Oi. Oli vissi, että sillä oli siinä oi, Oulu-Savotassa, niin kontorttaa melko lailla. Niitä sai tuota ottaa ja pitikin viiä. Saa nähdä, kuin ne on kuivia pinnasta, kun ne on olleet jo. Ne on selvästi hakkuilla kesken, mutta tuota. On aina mahtavaa, kun ne on pintakuivia, kun ne kontortat. Se on semmoinen, voi sanoa, että yksitellen nosteltava kyytti. Oi. No. Eikö ne meinaa asettaa? No mikä siinä on, että ne ei pyöri nyt? Kääntykää nyt. Ottaa ennen pyörin ja nyt ei millään. Oi. No, mikä näitä nyt vaivaa näitä puita, kun nämä ei mennä asettu. Oh.
Onko ne mukaan niin kuivia pinnasta sitten, että ne ei vaan yksinkertaisesti luista? Alkaa myötäsellä, niin aina herjaamaan silmää melko voimakkaasti. Lähtee kaatumaan tuo nippu aika herkästi. Ei seuraa. Meni tuota vanhempi rönttä, niin mitä ne akselia suuntaan meni, niin tuota Ouluun. Sillä oli kuulemma ollut makkaratarjoulu oikein. Oli ollut esittelykiertue menossa. Siitä. No, miten se löysäsi? Vajinko minä liian hätäisesti, niin se teki tyhjän letkautukset. No. Ei, kun se meni koko perkeleen kettiin kiinni. Mikä se kivi tietä? No mikä siellä on vastusta? Onko se menikö se mulle jotenkin mutkalle? Heilautetaanpa vähän. Nyt se löysi. Se vissiin meni punneille mulla se kettinkin tuonne. Punneille meni tuonne vyyhtiin se kettinkin. Jaa, pitää ne pirssiin nostaa kanssa. Pirulta paistaa aika kuumasti kyllä aari. Huh.
semmonenpa oli tuota... Oli tuota... Tämä operation. No joo, nytpä ne on. Tikut tosiaan kyys. Katsotaan, niin minä en muistanut tietenkään kilistäjiä löysät. Enhän minä oo muista. No. Pölääjää. Niin se meni tonne pelti alla, siksi se ei luistu. Tuon tämähän muuten oli ihan normaali. Vakaat. Paistaa lämpimästi. Tää melkein laittan. Puisevat kengät jalakkaan. Jää aamulla no turvallisuuskengät ja jalakka, niin nämä tuntuu sen aikaan, mitä nyt jalassa tässä pitää. Niin se jotenkin tuntuu niin ahe. Se on paljon itselle semmonen vähän niin kuin virkeämpi olo kuin kengät. Ottaa pois ja sitten muuten niin tuota, puukengät jalassa, kun on. Ei tunnu, että ne olisi tulessa jalat. Aika pitkä olosia nämä tuki. Sillä ne oli niin painavia. Laatongitkin oli vähän eri kevveitä nyt, ne oli melkein puolta kevveämpiä, mitä talvella tehty. Ne ei ollut nyt 500 asia suunnilleen per laaton. Ja talvella niitä lastattiin. Nehän oli 700-900 kiloa. Jaa, kun minä jousin, että mulla on jo yhä. Pannan mä tuosta työkengät jalakka. Saavi nämä hiostajat pois. Hyi. Siihen ne meni omalle paikalle. Eikä ne kusaasta vielä lähtee iskettä. Tehdäänpä sinne vielä semmonen vaatteiden vähennys. Ei oo niin tuota kuuma. Mä oon semmosia kaeria, että en voi sanoa, että ne on yhenkään sormissa mitä on. Ikänä kulkenut tämä tie tässä. Tuonne päin nyt, niin siellä on Puudeni ja tuonne päin on tuo Muurijärvi, eli E10 Jallivaarantti.
Ei oo täällä tullut paljon liikuttu, kun ei meillä oo täällä aikaisemmin ollut. Niin kuin ajoalueella, kun meillä muuttuu silloin vuosi sitten. Tai viime kesänä on muuttunut nämä yhden yhtiön ajot niin eri ajoalueeksi. Ajoalueelle. Niin. Tuli tämä rannikoseutu täällä. Meille vaan ei siltikään ole tullut tuota. Täällä pyörittyä, kun meillä tuli yksi autoajia täällä. Päntiänä, niin tuota. Ei oo tarvinnut tuota. Sekaantua näihin savottoihin, mutta nyt otin sitten vaan tuota tästä. Kerran näin huudeilla oli. Sehän kannattaa ottaa. On komia auringonpaiste. Katsotaan, kun saadaan tää 23 näytti tuossa paikallaan seisossa lämmin, ja katsotaan, kun se jähti. Äkkiä se vaan menee tuo aika, kun vaikka tässä ei ole. Tuntuu, että sitä on vaan purkanut ja heti tehnyt uuden kuorma, että ei tässä nyt hirveästi aikaa on mennyt, vaan äkkiä sitä on mennyt yli 5. Eikö se viiden aikaa, kun minä lähdin 5 tuntia nyt. Tästä menee se puolitoista tuntia tuon. Puolitoista tuntia reilu tuonne sahalle. Siitä sitten ihan mahtavampi sanoa jo, kun liehiässä mehtätie aijan nyt, kun se on. Eli rikon jäljiltä. Yhden tunnin saapi sieltä ajaa ja sitten niitä kontortoja, jos laittaa kyytti, niin se ainakin tunnin saapi laskea siihen Savottaan. Ja sitten se on niin pirun hias tullut, kun se on läpi ajomehta autotie, se on kymmeniä kilometriä pitkä, niin tuota. Se on melko hias. Oli viime syksynä, minä yhden kerran ajoin vähän justiinsa vähän en viikko ennen kuin lumeet tuli. Ajoin sieltä sulamaan aikaan, niin oli hias tulla sieltä, saakelin kappea. Kolonen ja reikänen, en tiedä missä kunnossa on, mutta onko ne silitelleet sitä. Saapi varmaan kuorma päällä tulla, minä luulen, että ei se mahaa kaukana 30 kilometristä olla se mehtä autottiin. Semmotta.